Hyvää iltaa, god afton ja tervetuloa seuraamaan lottoarvontaa. Jo 75 vuoden ajan Veikkaus on peleillään tehnyt hyvää niin taiteen, tieteen, liikunnan kuin nuorisotyönkin eteen ja luonnollisesti peleistä on myös saanut moni oman onnensa. Mutta oman elämänsä unelmaa on tämäniltainen studiovieras edustamassa Samu Haaber. Tervetuloa. Kiitos. Bändisi Sunrise Avenue on kiertänyt maailmaa jo tovin. Teidän levyä on myyty yli 2 miljoonaa kappaletta. Mistä vielä haaveilet? No, ehkä mä enemmän haaveilen siitä, että tämä matka ei loppuisi, että saisi jatkossakin tehdä sitä, mitä tehdään poikien kanssa ja kaikkia muitakin makeita juttuja, mutta pitää tehdä kovasti hommia ja ehkä se tarvii vähän onneakin siinä matkalla, mutta ehkä mä siitä haaveilen. No onnea tarvitaan erityisesti tässä lotossa ja seuraavaksi pyörätetään illan lottoriviarvonnan viralliset valvojat ovat Markus Välimäki. Hyvää iltaa. Ja Sanna Salonen. Hyvää iltaa. Ja illan tuplausnumero, joka kaksinkertaistaa kaikkien tuplattujen lottorivien voitot, on tänään se on numero 37, 37. Ja nyt olisi vuoro antaa illan toiselle tähdelle stake hetkeksi, eli laittaa lottokone käyntiin. Samu, ole hyvä. Hyvää äitienpäivää, äiti. Saa nähdä millainen äitienpäivä potti sieltä napsahtaa ja kelle äidille syy. Ja laitetaan vielä 1 000 000 euroa tarjolle ja pyöräytetään illan jokeri voittorivi. Onnea peliin. Ja lauantai-jokeri voittorivi, lördagsjokens vinstnummer. No Sunrise Avenue on kiertänyt maailmaa siis jo tovin ja teidän keikat vetää nykyään jopa 10 000. Täytätte valtavia areenoita, mutta tie ei ole tainnut olla varsin helppo, vai onko? No ei se ollut helppo, mutta ei sen helppo kuulu ollakaan. Et kyllä varmaan huomenna äitienpäivänä niin moni äiti tietää, että saa hienoja asioita maailmaan, niin se vaatii vähän ponnisteluita. Ja ehkä sitten kuitenkin ne vaikeimmatkin ajat ja ne varsinkin alkupään punnerukset ja muut, niin kyllä ne on ollut sen arvoisia ja niistä on saanut hienoja muistoja. Taas mä voin nyt sitten muistella vaikka ensi lauantaina Helsingin jäähallissa eka kertaa. Mistä kaikki muuten alkoi? Mikä oli ihan ensimmäinen ulkomaan keikka? Se oli varmaan 10 vuotta sitten Kölnissä, semmoisessa pienessä, muistaakseni se oli eka paikka, underground-klubi, missä oli ehkä, me luultiin, että siellä on 300, mutta ehkä siellä oli 100 ihmistä ja siellä oli muun muassa se äitikin oli siellä, että sieltä pikkuhiljaa, mutta hieno on ollut matka. Musiikki tuo iloa, ihan vaikka vaan itsellekin soitettuna, mutta varmasti moni bändi haaveilee siitä ulkomaille breikkaamisesta. Music Finland tekee lottoeuroin lukuisia projekteja ja heidän pääasiallinen tehtävä on nimenomaan auttaa bändejä tuossa Itämeren ylityksessä. Suomessa on meneillään tällainen jäähallikeikkabuumi ja tekin osallistutte siihen ensi viikolla. Liput myytiin ennätysajassa loppuun. Millainen keikka on tiedossa? No toivottavasti tosi hyvä katsojille ja kuulijoille ja meille tietysti aika jännää, että puolen vuoden keikkatauon jälkeen mennään kotikaupunkiin ja kotihalliin, mutta kyllä meillä aika paljon on perhosia patsassa ja housuissa ja sormissa joka paikassa. Et kovasti odotetaan innolla jo. Mutta se on hyvä tunne. Joo, ihan paras. Ja nyt olisi aika paljastaa, miten tänään peleissä kävi. Tästä jokerista ei päävoittoja löytynyt, mutta sen sijaan 3 onnekasta pelaajaa kuittaa itselleen noin 19 400. Katsotaan seuraavaksi, mikä on loton alustava voittoennuste. Hyvään tarkoitukseen menee silti. Jotain muita äitienpäivälahjoja sitten ehkä huomiseksi. Pitää mennä itsekin keksimään. Kiitoksia kovasti vierailusta ja oikein hyvää kesää ja kevättä. Kiitos. Ja laitetaan nyt lottokone viikoksi lepäilemään, jotta se on ensi viikolla iskussa. Potissa on 5 miljoonaa euroa ja lottokoneen tulee käynnistämään uimari Ari-Pekka Liukkonen. Nyt oikein mukavaa lauantai-iltaa. Moi moi!